Morjestas. Tulevaisuuden kebabkenraali ja kaikki muut. Ja tosiaan mä tein tämmösen pelipäiväkirja merkintän kakkososan tästä Rage 2 pelistä, mitä mä oon pelannut. Mä nyt sitten itsellenikin talletan muistiin vähän tätä pelaamista, mitä on sitten seniinivuosina sitten hyvä katsoa sitten YouTubesta, että tämmöstä on käynyt tekemässä. Ja ei mitään, toivottavasti tykkää mun videoista, katsoin mitä teen ihan juonettujakin muitakin videoita kyllä alan tekemään tänne kanavalle, mutta mä ajattelin, mä näet elvytän tän mun pelataan peliä tai tässä asiassa pelipäiväkirjamerkinnät. Nyt on, voi tätä nauhoita, niin on 16.3. ja se on semmoinen juttu, että poikkeuslait tulee huomenna voimaa, ja sitä on sitten tietenkin uskon, että joku tämmöinen flunssavirus pistää koko maailman kiinni, mutta ei kai sille sitten voi mitään sen ihmeempää. Ja tosiaan jo tätä mä oon tätä Rage 2 mä oon nyt pelannut 3 päivää. Tää on Xbox Game Pass PC betassa tää peli. Mulle kävi tän pelin kanssa niin, että mulla on Xbox Game Pass PC beta ollut 3 kuukautta ollut käytössä. Ja mä oon 3 kuukaudessa mä kerkisin tän ja yhden toisen pelin lataamaan, ja tätä mä en kerinyt pelaamaan loppuun, kun mulla loppu toi 3 kuukautta tuli täyteen. Ja tosiaan juu, tuli otettua 1 kuukausi lisää, että mä saan tän pelattua, ja tää on tosiaan kuukausien maksullinen peli, että tää ei mun pelikirjastoon kuulu senkin potentiaaliset perilliset. Mut tosiaan juu, tästä tulee aina mieleen toi Rage ykkösestäkin, kun mä sen arvostelun tein aikoinaan, mä sen pelasin viime vuonna sen ykkösen loppuun uudestaan. Niin siinäkin tuli kovin mieleen se, että tämähän on kuin Fallout. Ja olisi se kiva toi, että pääsemään tuolla tavallaan. Tosiaan joku Fallout tulee mieleen, ja kyllä se on. Se on ihan tässä on se, että toi peli ensin on pari pientä grafiikkaongelmaa vastaan, ja ihan toimiva taistelu, onko ID Software on tän tehnyt, niin he osaa kyllä tän dummaisen taistelun, että aina se tulee tässä se mieleen, että miksei tästä tuu koskaan, miksei sitten Bethesda käytä tätä Falloutissa, tätä ensinää, onko se sitten assettien kääntäminen niin vaikeeta. Mut en tiedä joo, mut pelinä tää on se, että tää, se on räiskintä kivaa, ihan niinku se aikaisemmassakin Rageissä. Rageissä ja autotaistelu on, ei nyt mitään kauhean järje vähän niinku tylsää mun mielestä. Pelissä pistetään sen, tässäkin on se, että pakko vähän sitä tietenkin pelimekaniikkaa halutaan opettaa, niin annetaan pelata tota maat peliä siinä muotti, että sä joudut sen, ainakin sen autokilpailujutun joudut tekemään, sitä se on joku se murder spray -systeemi oli semmonen, mikä oli pakko tehdä, että mistä saa sitten rahaa, mut kuitenkin joo. Semmosta se on. On tosa tosa kiva, että peli opettaa pelimekaniikkoja ja näyttää, että tässä nää oikeastaan nää pääjuonitehtävät niinku mielellään tekee. On täällä on jonkin verran, tai mä en tiedä kuinka paljon tässä täällä on sivutehtäviä, palkkiometsästyksiä ja kaikkea muuta tutkittavaa, mutta kyllä se vaan täytyy sanoa, että ei tää
peli ei valitettavasti se tutkittavuus ei ole semmonen, että se sitä pelimaailmaa niinku pistäisi tavallaan niinku Falloutti niinku kannustaa aika paljon niinku seitä seikkailemaan, mennään tonne ja katsotaan mitä tuolla on ja autetaan näitä ja muuta vastaavia. Tässäkin tietenkin on sivutehtäviä ja palkkionmetsästyksiä ja muuta vastaavia, mutta jotenkin ne on semmosia, että ei. En mä oo oikein niistä tykännyt, että enemmänkin ei tää nyt pornoelokuva on. Kyllähän tässä juonia, että ensimmäisessä pelissähän on se Apophis-niminen meteoriitti iskeytyy maahan ja ihminen pelastautuu ei voltteihin, mutta arkinimisiin paikkoihin ja yllätys yllätys osa arkeista nousi liian aikaisin tuon pahiksen takia ja maailmaa ottivat haltuun ja tää on nyt sit tässä pelissä, tää on jo tällainen saa valita miehen tai naisen naishahmo tuossa alussa ja tästä tulee niin sanottu Ranger, joka lähtee sitten näitä päätsysteemeitä tekemään ja mutantteja ja muuta vastaavaa on hahmon parannusta ja kaikkea on ja no kyllä se vähän on jo vähän semmoista on, että tästä saisi jotenkin siihen pelimaailmaan, kun sä sais pitäis investoida enemmän. Jotenkin nyt te, ei näiden kohtalo tai tämmöset ei vaan kiinnosta tosiaan. Mutta kyllä tää räiskimään osalta on tosi yllättävän kivaakin. Ui! Ajaa tuohon täytyy toi konsoli ampua rikki ja sit käydään ampumassa tota ajoa ja tää on tosiaan Bethesdan tekemä tai julkaisema Bethesda Softworksin julkaisema ID Software on tän käsittääkseni tässä näin ja Avalanche Studiosinkin he omistaa Avalanche Studios käsittääkseni tullut auttamaan ID:tä tossa pelimaailman, avoimen pelimaailman tekemiseen, mut en tiedä sitten auttoko. Mutta toisaalta se on ihan hyvä, että on tänne kohtuu suoraviivainen. Kohtuu suoraviivainen peli kuitenkin, ettei tuu niinku montaa kymmentä tuntia, kun Falloutissahan mulla aina menee niin, että mä menee näkee 100 tuntia ennen kuin pääjuonta alkaa tekemään, mut joo. Ei kai tähän pelipäiväkirjamerkintään nyt sit sen enempää laitetaan, että kyllä tää on pelinähän ok kaiken puolilta kuitenkin ja ei mitään muuta kuin kiitos kun katsoitte tän videon ja tulevaisuuden kebabille tätä menneisyydessä. Toivottavasti kunto on kohtuullisen hyvä ja elämä hymyilyttää ja se on seuraavaan kertaan ja pelataan kun tavataan ja tohon tulee YouTubeen sulle suosittelemaan videoja. Tohon tulee mun edellinen video tai toisinpäin, mutta kuitenkin moi moi!